Tervetuloa podcastiin, jossa yksi keskeyttää aina. Heipsu! Ja tervetuloa 8. jakson pariin. Tänään sukelletaan sitten ihmissuhteiden pariin. Käsitellään vähän eri näkökulmista erilaisia ihmissuhteita. Ja sitten lopuksi meillä on vähän red or green flaggeja. Joten pysykää kuulolla loppuun asti. Joo. Siellä tulee varmasti mielenkiintoisia juttuja. Mutta miten teidän viime viikko on sujunut? No oikeastaan ihan kivasti. Ai, ihan kivasti. Ihanko totta, voiko olla Voitko mahdollista? avata vähän? No, on ollut kivoja asioita, sanotaan näin. Mitä kivoja Kivoja asioita? juttuja tapahtunut. Kerro nyt vähän lisää. No, on ollut ihan hyvät ilmat, Voi jee. Kiva sää. Jestas. kiva sää, kivoja reenejä. Sitten meillä on ollut toi Action Week menossa, niin siellä on ollut ihan kivoja tapahtumia. Ja. Joo, hyvin menee. Ja sitten mä otan illan, mä pääsen käymään Varkaudessa. On ehkä koko ensi viikon siellä, mahdollisesti. Oi. No miten Linda? Hyvin kanssa. Avaanko mäkin vähän enemmän? No, ois kiva. Joo, no mäkin kävin pitkästä aikaa kotona. Niin sieltä Forssa. hyvä Forssa mainittu. Tori. Joo. Onko siellä tori? Ai onko tori? Niin. No totta kai on tori. Ai no niin. Joo. Näin niinku kavereita ja vietin aikaa perheen kanssa ja kaikkea kivaa tuli tehtyä, niin on ollut kyllä kiva viikko. Ja mä lähden nytten lauantaina Rukalle pääsiäiseksi. Hullu. Lauantaina Rukalle pääsiäiseksi. Eikö pääsiäinen on vasta? Ootko koko viikon siellä? Joo, mä oon viikon pois. Sen takia me äänitetään vähän Aivan. jaksoja tässä. Niin, joo. Ei Eikö sä meillä, sanoa, että sä oot Varkaudessa viikon? varmaan ei meillä ensi viikolla ole kuin pari tuntia. Niin, sitä mä olin selittäisin, että meillä on aika vähän koulua nyt. Just näin. Näinhän ne no asiat. niin, mennään Veeraan. Kuulostaa Joo. kivalle. Mennään Veeraan. No munhan piti lähteä tuossa viime viikon keskiviikkona tänne Kotkaan. Siellä oli sellainen opiskelijatapahtuma, mutta sitten maanantain, Elämä puuttui peliin. aprillipäivä yönä. Silleen, että päivä oli jo kerännyt vaihtua sinne 1.4. Niin tuli sellainen pikku norovirus kyläilemään. Ja se oli aivan shit show. Hyvin sanottu. Älä vaan enempää. Keho otti screenshotteja niin sanotusti. Jos ymmärrätte yskän. Mutta siitä on nyt parannuttu. Ja elämä hymyilee taas. Joo, ootan kyllä lähden nytten sitten torstaina tonne Helsingin suuntaan. Tai itse asiassa perjantaina vasta, mutta menen sinne moikkaamaan kaveria. Niin ollut kaikenlaista hauskaa tässä viimeaikaisessa arjessa. No niin, eli kaikilla on vähän reissuja tiedossa. No mut mennäänkö päivän aiheeseen, eli ihmissuhteisiin? Aloitetaan tällaisella tosi kevyellä tähän, että mikä on teidän elämän merkittävin ihmissuhde? Kauhea. Heitinkö pahan? Mä en osaa sanoa vaan Veera, jos sulla. Mä voin miettiä tässä vielä hetken. Mulla on ehdottomasti ehkä, niin, no joo. Mietin, että mulla on kyllä mun edesmenneen mummin kanssa oli niinku merkittävin. Ja varmasti just siitä tekee sen merkittävimmän se, että se ei ole enää täällä planeetalla meidän kanssa, mutta se oli mulle niinku valtavan iso ja merkittävä ihmissuhde. Ja se oli sellainen ihminen, joka tuntui tavallaan, vaikka meilläkin oli ikäeroa aika paljon, niin tuntuu, että se jotenkin ymmärsi mua jotenkin tosi hyvin. Ja se oli mulle ehkä enemmän kaveri kuin niinku isoäiti. Ihanaa. Ja niin, se oli aina mun puolella ja se oli sellainen paikka, minne aina mä halusin mennä. Me asuttiin jossain niinku, meillä on ehkä 20 kilsaa niinku meidän kotoota mummin luo, niin mä pienenä. Mä en osannut vielä edes pyöräillä. Mulla oli apurenkaat pyörässä, niin mä vaan olin mun porukalla sillä, kun mä suutuin niille, mä lähden pyöräille mummille. Ja sitten mun vanhemmat on lähtenyt mun perään, että se nyt ihan yksin voi sinne lähteä. Ja paljon ollaan mummin kanssa aikaa vietetty yhdessä. Voi vitsi, mä oikeesti vähän herkistyin. Ja siis mä olin ajatellut, että mä vastaan tähän ihan eri lailla. Mut nyt kun sä sanoit ton ääneen,
Siis munkin mummo on kuollut jo pari vuotta sitten. Mutta mulla oli, niin mä pystyn samaistumaan tohon. Mä en tiedä, ootteko te nähnyt mun tatuoinnin, mutta mulla on siis tatuointi myös Siis otettu. Joo, mulla on myös pitkään ollut harkinnassa. Joo, mä viime kesänä päätin, että nyt mä teen sen. Mut siis mä pystyn niinku tosi hyvin samaistumaan tohon, että mulla oli kyllä ihan niinku tosi samanlainen ajatus tohon. Et myös mun mummo oli mulle kuin kaveri ja sellainen tosi läheinen. Ja just niinku, meidän mummo asui itse asiassa meidän niinku seinän toisella puolella. Oi. Että toikin, kun sä sanoit, että kun suutuin, niin hyvin samaistuttavasti. Mäkin aina sitten menin sinne ja siellä oli aina hyvä olla. Ja mä muistan myös pienenä, että me oltiin aina silleen, että mennään yökylään siis niinku seinän toiselle puolelle. Ja mähän pakkasin niinku kaikki mun tavarat sinne ja koko perhe kantoi jotain legoja ja kaikkea sinne. Ja sitten mä olin joskus 8 aikaan silleen, että mä haluun kotiin yöksi. Mutta se on yksi. Mutta sitten mulle tuli myös mieleen ihan vaan mun ihan parhaan kaverin kanssa. Me ollaan siis samanikäisiä ja ollaan tunnettu tyyliin 1-vuotiaista asti, jossain perhekerhosta asti silleen, että se on myös ollut semmoinen tosi merkittävä, mikä on niinku säilynyt tässä, vaikka on ollut yläasteet ja kaikki, missä ollaan riidelty ja tapeltu ja niinku on ollut vaikeuksia ja nyt kun asutaan niinku kauempana, mutta silti niinku pidetään yhteyttä tyyliin joka päivä ja se on silleen, että siihen ihmiseen pystyy kyllä luottamaan ihan 100%. Toi on kyllä hyvä. Kaikilla pitäisi olla melkein tommonen. Mites Julle? No, tää on vähän vaikee. Tai siis, no mä kyllä sanoisin tähän niinku Viivin, mutta kun me ei ole taas Viivin kanssa tunnettu niin koko elämäämme. Mutta ei se tarkoita sitä. Viivi on siis sun sisko, eikö vaan? Siis tavallaan joo. Mietin, että kuulijat ei ehkä tiedä, että kuka on Viivi. Ei, Viivi on siis mun äitipuolen niinku lapsi. Et se ei periaatteessa ole mulle mitään verisukua. Mutta mä en koe, että sen tarvis olla silleen, että olisi tuntenut, koska niinku, ootte tekin varmaan luonut niinku, aikuisiälläkin merkittäviä niinku, Kyllä. Vaikka ei me ihan aikuisia ehkä vielä olla kumpikaan, mutta... No mut silleen, tiedätkö, niinku, tavallaan niinku, kun itse, tai silleen, että ei ollut niinku lapsesta asti mukana, kyllä. Niin on, ja kyllähän siitä voi vaikka 5 vuoden päästä sä voit ajatella, että se on ollut sun merkittävin ja semmonen, tai kyllähän monelle varmasti joku parisuhde tai aviomies tulee jossain kohti olemaan, ethän sä sitäkään ole tuntenut välttämättä lapsesta asti. Mut joo, kerro, jatka. Joo, Viivin kanssa ollaan koettu ja nähty vaikka mitä. Ja nyt asutaan tosiaan eri paikkakunnilla, ei kumpikaan asuta enää kotona. Mut silti pidetään yhteyttä aina kun vaan keretään. Ja sille voi just silleen soittaa milloin vaan. Jos se ei vastaa, niin sit se on voi. ja näin poispäin. Ja toinen on sitten äiti. Äiti on aina tukena ja turvana. Toi on kyllä kanssa. Onko ne ihmissuhteet opettanut teille jotain? Varmaan aika paljonkin. Niin. Ei tässä ehkä osaat silleen 1-2 asiaa merkitä, mutta päivittäin tulee jotain uutta yleensä. Tuleeko sulle mieleen? Mulla siis mummi niinku kuoli aika nuorena, että hän oli 60 ja oli niinku pitkään sairastellut ja silleen, no mun nuoremmat sisarukset ei esimerkiksi ehkä ole nähnyt häntä sellaisena, mitä mä, että silloin kun mä olin vielä nuori, tai siis lapsi, niin mummi pystyi toimimaan ihan normaalisti ja näin. Ja me touhuttiin tosi paljon kaikkea yhdessä. Niin mun sisarukset ei niinku ole nähnyt sitä sellaisena, kun ne on niin paljon nuorempia, että se on ollut sitä aika niinku rajoittunut sen elämä. Niin tavallaan ehkä jonkunlaista sellaista, että haluaa pitää itsensä mahdollisimman silleen terveenä ja että pystyy itse toimimaan niinku pitkälle läpi elämän, ettei joutuisi samanlaiseen tilaan. Ja sitten myös ehkä arvostaa sitä, niinku arvostaa niitä ihmisiä, jotka on siinä lähellään, että tietää, että se ei ole niinku loputonta se, että ne on siinä vierellä. Toi on kyllä hyvä. Tuossa tuli just mieleen se, mitä ehkä pitää itsestäänselvyytenä, mutta silleen, että pitää just yhteyttä vaikka niihin isovanhempiinkin. Mulla ei siis ole oikeastaan edes ollut silleen, no mun mummi kuoli silloin, kun mä olin joku 6-vuotias, mutta just mummo on ollut silleen, että se oli tosi pitkään kuitenkin silleen,
niinku elämässä ja pidin kyllä tosi paljon yhteyttä, mutta just niinku se, että pitää yhteyttä niihin läheisiin ja on silleen läsnä, koska ne ei oikeasti ole täällä ikuisesti. On se sitten kaverisuhde tai mikä tahansa, että niinku, ehkä semmoinen oppi muutenkin, niinku, mitä on niinku oppinut, että niinku, pitää yhteyttä ja kyselee niitä kuulumisia ihan vaan siltä kaveriltakin. Menipäs diipiksi. Niin meni. Tämmönen kevyt kiva alku. Älä! Mut hypätäänkö me sit vähän ehkä iloisempaa, ettei tämmönen ihan itkuks heti Hypätään. aamusta. Niin, ootteko te niinku löytänyt uusia kavereita uusilta paikkakunnilta? Ja jos ootte, niin millä tavoin? Mitkä teitä on teidän mielestä ehkä edesauttanut siihen, että ne ystävyyssuhteet on syntynyt? No mulla ainakin itselläni on ollut just silleen niinku yhteisiä kavereita. Et mä en ehkä itse ole ollut se, niinku se aloittava osapuoli, vaan mä oon niinku mennyt mun jo tutun kaverin kautta ja sit sitä kautta tutustunut niihin silleen paremmin. Ja sitten tietysti kaikki tämmöiset, jos se menee vaikka, no sanotaanko jonnekin harkkaa vaikka jonnekin, tai jonnekin työpaikkaa, niin kyllä siellä sitten niinku tulee väkisin niitä kavereita tehtyä. Niin eihän sulla ymmärtääkseni täällä ollut. No Saaraan tunsit sillä joten, kun tiesit. No, Mutta niin, ei meidän ikinä luokalta. juteltu. Miten sä meidän luokalla niinku aloit solmimaan ihmissuhteita? Siinä vaan tuli vähän pakosta juteltua. Tuli kaiken maailman ryhmäytymistehtäviä ja kivoja semmosia juttuja, niin kyllä sieltä löysi niinku samanhenkisiä porukkaa sitten. Mä just mietin tossa kanssa, että musta tuntuu, että niinku, jotenkin vaan ohjautuu niihin silleen samanhenkisten ihmisten kanssa. Ja sit vaan kun te löydätte jotain yhteistä ja rupeatte siinä tutustumaan, niin sit se vaan jotenkin menee silleen. Mä pidän tuossa yhtenä tärkeänä elementtinä sitä, että oikeasti ei pitäisi luoda niitä ennakkoluuloja, koska tavallaan meidänkin luokkalaista monesta on ollut jotain ennakkoajatuksia tai näin, ja loppupeleissä ne kaikki on ehkä kumoutunut. Tai silleen, että jos sä oot ajatellut, mäkin muistan silloin alkuun, mä ajattelin, että okei, että tonkaan mä en ehkä välttämättä tuu niin toimeen ja näin. Ja nyt mä oon tajunnut, että mä tuun joka ikisen meidän luokkalaisen kanssa toimeen. Ja niin kun tässä pikkuhiljaa ne tavallaan muurit on niinku, kun on päässyt tutustumaan enemmän niihin ihmisiin, niin ne on niinku laskeutunut ja silleen, että nyt mä oon silleen, että no totta kai toi on tosi hyvä tyyppi. Että miten mä ajattelinkaan silloin alussa noin. Toi on. Pitäisi olla niinku avarakatseisempi ja sit niinku just jättää ne ennakkoluulot pois. Ja pahin on toi just, että joo, että tonkaan mä en varsinkaan. Niin sit se on ihan varma, että se on yhtäkkiä joku tosi Mulla hyvä on ystävä. käynyt niin monta kertaa just niin. Mut se on kyllä. Mut ehkä mä nyt sanoisin tohon, että niinku laittaa itsensä sillä alttiiksi sillä ja niinku rohkeasti vaan antaa itsestään jotain niinku muille, niin kyllä nekin alkaa antamaan sulle. Kyllä. Ja sitten jos se näyttää, ettei anna, niin sitten move on ja sitten etsii uutta seuraa. Niin. Kaikkien kanssa ei vaan tuu välttämättä toimeen. Ei. Ja sitten voi antaa uusia mahdollisuuksia myöskin. Että oikein, että ei mä niinku esim. Vaikka tutustunut heti alkuun teihin. Niin. Tai silleen, että eihän me oltu niinku varmaan viime vuonnakaan vielä silleen, mutta niinku pikkuhiljaa, tiedätkö, kun on tullut lisää kaikkia ryhmätöitä ja kaikkea sellaista, niin sitten oppii kaikkea uutta ihmisistä. Musta tuntuu, että tämän podcastin aikana on jo tullut niinku ihan sikana. Tosi paljon. Niin. Ja siis esimerkiksi just niinku porukka, missä Linda oli sillä tiiviisti, niinku, vaikka sillä niinku opinnoista, niin mä olin vaan sillä, noi ihmiset ei oo yhtään mun tyyppisiä. Sama. No. Ja nyt mä oon huomannut, että ne ei oo todellakaan sellaisia ihmisiä, mitä mä oon kuvitellut. Niin, mutta miettikää oikeesti, ennakkoluulot on niin jotenkin silleen ihan sairasta. Mm-hmm. Ja sekin alkoi sit siitä rakoilee, kun no sit sä tulit meidän reeneihin. Mä aloin suhun tutustua vähän paremmin. Sitten mä huomasin, että ei ne muutkaan ihmiset sun kanssa ollut semmosia, mitä mä ehkä luulin aluksi. Ihanaa. Aika hauska. No mitäs sitten? Onko teillä vielä tästä jotain? Me ollaan varmaan käyty tässä aikaisemminkin jaksoissa näitä aika paljon läpi. Jep. No miten teidän perhesuhteet? Voi. Voi kuule. No nyt kun ollaan tässä ihmissuhdejaksossa, niin mennäänkö sitten taas syvämpään? Kyllä vain. Mennään vain. No tällä hetkellä, siis ihan
hyvät on niin kuin välit kaikkeen. Mutta voin sanoa, että tuolla teini-ikäisenä ei ollut niinkään, että tosiaan niin kuin aiemmin on maininnutkin, niin mun vanhemmat on eronnut silloin, kun mä oon ollut ala-asteella. Ja se on edelleen yksi mun silleen suurimmista traumoista mun elämässäni. Se heijastuu hyvin paljon mun ihmissuhteisiin. Ja mä muistan, että mun isä olisi niinä aikoina mulle silleen, että pitäisikö sun mennä terapiaan. Ja sitten äiti oli siihen vaan silleen, ei se mitään terapiaa tarvi. Ja sitten mä olin vaan silleen, en niin. Ja näin jälkikäteen oikeasti voi, kumpa mä olisin mennyt, niin moni ihminen olisi päässyt niin paljon helpommalla. Ja niinku, mä oon niin katkera mun vanhemmille. Jos kuuntelette siellä, niin Kun kuuntelette. niin, koska oikeesti mua niin harmittaa, miten siis se hoidettiin mun mielestä niin päin persettä koko ero ja ihan kaikki, mikä siihen liittyy. Niinku, mulla on vaan niinku silleen, kun mä muistelen mun lapsuutta, niin tulee tosi paljon ikäviä muistoja. Ja niinku, niin, vaikuttaa tosi paljon. Ja silleen, nyt sillä vanhempana, kun sitten on ehkä prosessoinut niitä. Ja niin, kerrottakaa, että siis mä en jossain vaiheessa ollut mun isän kanssa oikein kauhean hyvissä väleissä. Ja sitten justiinsa mä karkailin kotota ja kaikkea. Sitten mä oon välillä vähän temperamenttinen. Niin sit mä vaan lähdin, niin kun mä vaan pakkasin repuja lähin jonnekin ja seikkailin jossain pitkin metsää. Ja Siis minkä ikäisenä? no mitä mä nyt on ollut? Ehkä 6-luokalla, 7-luokalla, Joo. 8. 8 oli kyllä sillä niinku, silloin paiskottiin ovia ja kaikkea. Että Joo. en niinku viihtynyt siellä. Ja Onko se siis ollut silleen, tai oliko teillä niinku silleen, että sä olit vaikka vuoroviikot vai miten teillä niinku toimi? eka meillä oli sillä, että me oltiin niinku vuoroviikonloput iskällä muuten Joo. äitillä. Mut sitten jossain vaiheessa se muuttui niinku silleen, että joka toinen viikko molemmilla vanhemmilla. Joo. Näin. Ja sitten justiinsa meillä kotonakin on ollut sellaisia niin kuin meidän perheen ulkopuolisia ihmisiä, joidenkin kanssa ei sit olla tultu toimeen. Ne on vähän lisännyt sitä vettä sinne myllyyn ja Joo. kaikkea ihanaa. Mutta mä toivon, että mun sisarukset, mä toivon niin kuin koko sydämestäni, että ne on ollut niin pieniä silloin, että ne ei ole tajunnut mitään ja että niillä on sillä hyvät muistot niiden lapsuudesta. Varmasti ainakin erilaiset, mitä sulla on. Joo. Mutta miten sitten nyt? Onks niinku, No miten sä nyt kuvailisitte ja välejä? kyllä mä tällä hetkellä tuun toimeen ihan mun kaikkien vanhempien kanssa. Ja itse asiassa kaikkien noitten uusien, tai siis mun äidin miesystävänkin kanssa koen tulevan ihan hyvin toimeen. Et nyt ollaan karsittu ne sellaiset ihmiset meidän elämästä pois, kenen kai toimeen. Joo, mä voin tohon samaistua hyvin. Joo. Siis se on aivan järkyttävää, jos sun kotona hengailee ihminen, kenen kanssa sä et vaan niinku, sun tekis mieli mottasta, kun sä näet. Juu. Mut joo, ehkä tässä on myös kasvettu sen verran, että No niinpä. Entä sisarukset? no ne elää molemmat tällä hetkellä sellaista pahaa teini-angstia, että et kun mä menen kotiin, niin ne on silleen, että voisit sä jo lähteä. Miksi sä edes Kiva tulit? nähdä sua. Mä en halua sua tänne. Sä et tuu mun huoneeseen. Sitten, tiedättekö miten mä oon yrittänyt lepytellä näitä välejä? Mä oon ottanut aina mun Snapista, koska mulla on hirveästi snappimuistoja. Niin kuin jostain tältä opiskeluajoilta. Niistä mä aina näyttelen niitä niille. Ja niillä on ihan lempparihahmot meidän luokalta. Oikeesti? Ne on silleen, hei näytä taas videoita siitä ja siitä. Ja se on ainut tapa, miten mä pystyn hengailemaan niitten kanssa. Toi on kyllä paha. Niin. Sitten kun niitten kanssa ei oo silleen päivittäin enää, niin tavallaan kun niistä muovautuu tavallaan ihan eri ihmiset siinä iässä just. Jep. Toi on kyllä totta. No mutta kertokaa te, mä oon nyt paasannut tässä jonkun aikaa. No mulla on ollut mun mielestä aina hyvät suhteet niin kuin vanhempiin. Et meilläkin just vanhemmat eros silloin, kun mä olin päiväkodissa ehkä. Joo, joskus silloin, tosi nuorena kuitenkin. Ja siitä ei silleen hirveästi muistoja ole. Mut silleen, että alkuunhan se oli vähän outo tietenkin. Mutta kyllä se siitä sitten paikkaantui. Me oltiin just niinku vuoroviikoin alusta lähtien, että niinku ihan tasaisesti näihin etenkin äitin puolen
noihin sanotaanko isäehdokkaisiin, niin juu ei. Juu. Siellä oli välillä semmosia tapauksia, että niinku siis mä muistan, kun mä oon itkenyt äitille, että mä en tykkää tosta henkilöstä. Joo. Ja sit jos niitä on vielä molemmissa kodeissa, niin sit oot silleen, ei saatan. Mihinkä tässä oikein voi mennä? Niin, mutta olitko sä vanhin lapsi? Joo, on. Joo. Onko susta tuntunut koskaan sille, että sä joudut jotenkin ehkä kantaa tietynlaista vastuuta siinä niin kuin teistä muistakin sisaruksista? No siis mullahan on vaan yksi pikkuveli. Siis oli silloin vielä. Ai, nyt mulla on sitten tää puoliveli vielä. Joo. Mut ja se on tosiaan, se on mua 2 vuotta nuorempi. Niin, teillä on aika pieni ikäero. Niin, et silleen ei. Ja sit kuitenkin meidän vanhemmat hoiti tän eron silleen, että meillä ei ollut mitään semmoista. Ette ollut välikäsinä? Ei oltu. Joo. Et se oli niinku, siitä mä oon tosi kiitollinen, että se meni silleen hyvin. Ja siis nykyään me käydään golfaamassakin. Käytiin viime kesänäkin, että äiti, Jesse, siis mun pikkuveli ja sitten iskä. Noniin. Niinku samalla kierroksella kaikki. Joo. Että tosi kiva, että pystyy silleen olemaan. Ja no iskän puolen, tai mun äitipuoli on tosi mukava ja se on mulle silleen niinku toinen äiti oikeesti. Et siinä ei ikinä ollut mitään ongelmaa sen kanssa. Tämä on ihan mahtavaa. Niin, juu. Ja ihan että pystyy sanomaan tolleen. Niin. Ja sit kun Viivikin tuli kuvioihin ja sitten tuli vielä se mun puolivelikin sitten vähän ajan päästä, niin oli kyllä kiva. Ja on silleen mennyt kaikki suht hyvin. Ja nykyäänkin on oikein läheiset välit kaikkiin. Jessen kanssa mä haluaisin vähän lähentyä vielä, mutta Jesse nyt on ylioppilaaksi valmistuu tietysti nyt kesällä, niin silloin vähän semmonen vielä, että se ei oikein niinku uskalla jutella mun kanssa niinku asioista, mutta mä yritän kaivautua siitä niinku, sillä niinku syvemmälle pikkuhiljaa. Ja siis meillähän siellä, tai siis siellä mun äitipuolella oli koiria 2 kappaletta silloin, kun me muutettiin sinne. Ja silloin itse asiassa kissojakin oli silloin vielä. Ja siis mähän oon allerginen kissoille ja mun veli on allerginen kissoille. Mutta ne oli siis silleen tavallaan niinku eteisessä, että ne ei hengailu siellä muistaakseni pitkin kämppää. Mehän siis muutettiin kaupungista maalle. Se oli tosi siistiä mun mielestä. Muutettiin semmoiseen isoon omakotitalon keskelle mehtää. Ja siellä oli tilaa juosta ja temmeltää. Ja siellä oli sitten, meillä oli kultainen noutaja silloin. Se oli oikeasti ihan mun lemppari. Me tehtiin sen kanssa, osasi hyppiä niinku esteitä. Me Viivin kanssa aina tehtiin sille kunnon temppuratoja ja sitten meillä oli pikku mäykkis. Se oli ihan pentu silloin vielä. Ja nyt sekin on sekin on nyt kuoli tässä vähän aika sitten. Niin. Ollaan kyllä pitkä matka tultu yhdessä. Ja ne koiratkin on tavallaan pehmentänyt sitä, että silloin oikeasti on niin kuin halunnut mennä sinne kotiin ja siellä on ainakin ne kaverit siellä. Joo, toi on totta. Mäkin sain mun kissoista kyllä silloin. Ja siis tämähän on hauska tarina. Tarina on Veeran kissoihin siis eilen, vai mikä päivä? Kuitenkin tässä ihan lähipäivinä. Juu. Niin siis me saatiin siis meidän kaveriporukka tietää, tai siis osa meidän kaveriporukasta, vaikka me tunnetaan Veera silleen suht läpikotasi, niin me ei tiedetty, että sillä on kissa. Joo, siis mun kaveri oli vaan silleen, että mikä kissan kuva sulla on taustakuvana? Ja sit mä oon silleen, Mikki. Ja sit se on silleen, niin se sanoi, että on ihan tolleen vaan, että Mikki, mutta kuka on Mikki? Mä sanoin, no mun kissa. Sitten se on vaan silleen, siis mitä? Onko sulla kissa? Mitä hitsiä? Ja mä sanoin, no on totta kai, että onhan mä nyt siitä puhunut. Ja sanoin, no et oo. Ja sit se kysyi, niin siitä laumasta siinä oli, mitä siinä oli, 6-7 henkilöä meidän lisäksi. Niin kukaan ei tiennyt, että mulla on kissa kotona. Mutta siis kyllä sitten Emma ja nämä muut ties. En mäkään varmaan tiedä, mutta kyllä mä jotenkin oletin. Sä oot semmonen kissanainen. No niinpä. Joo, mutta Joo, mutta kerro sä sun perhesuhteista. Joo, no siis mä oon kyllä, tai meidän porukat on niinku yhdessä ja on silleen tosi tiivis semmonen perhesuhde kyllä ollut aina niinku vanhempia ja mulla on 2 veljeä, niin heidänkin kanssa. Toki nyt kun kaikki asuu niinku eri puolella Suomea, mut sit jotenkin niinku, meillä on aina ollut tapan silleen, että käydään sitten jossain lomareissuilla yhdessä ja vietään kuitenkin silleen niinku yhteistä aikaa. Mutta
on mullakin ollut siis aikoja, joskus just jotain teini-aikoja, kun on ehkä vähän rakoillut siinä ja ollut vähän semmoinen vaihe, että vanhemmat on ihan tyhmiä ja veljet on ihan tyhmiä ja kaikki. Mutta nykyään kyllä on silleen tosi läheiset ja musta tuntuu, että jopa vielä niinku läheisemmät nyt, kun on niinku muuttanut kauemmas ja tälleen. Ja sitten just arvostaa sitä aikaa, kun sit näkee. Ja jotenkin on semmoinen jälleen näkemisen eri emo. Ja sitten on niinku ihan eri. Me kyllä äitin kanssa yliin soitellaan joka päivä ja käydään kaikki jutut läpi ja kerron sille kyllä tosi paljon kaikkea. Että silleen on myös merkityksellinen ihmissuhde siinä. Joo, tuosta tuli mieleen siis, että mullahan on niinku, mun mummo ja sitten mun tädit, niin meillä on niitten kanssa ja mun serkkujen kanssa niinku, sitä mä ihailen kovasti, että millainen niinku, tai millaisia ihmissuhteita me ollaan niitten kanssa luotu. Että me ollaan tosi tiiviisti niitten kanssa. Ja aina jos mä niinku käyn Kouvolassa, niin mä näen myös niitä ja meillä on ihan superhauskaa niinku keskenämme. Joo, toi on myös tärkeää, että on niinku sen ydinperheen lisäksi myös niinku muihin sukulaisiin ja ystäviin ja kaikkeen. Tai tosi kiva, että on myös niinku paljon läheisiä ympärillä. Ja sitten mä mietin myös Julle sellaista, toki ehkä Lindallakin, mutta että just, että jos on vanhemmat eronnut, niin uskot sä, että se vaikuttaa sun niin kun, jos sä mietit tuollaista parisuhdemaailmaa, niin onko sulla jäänyt jonkunlaisia niin kun, asioita sieltä? Niin kuin esim. Mulla on silleen, että mä jotenkin koen, että tai siis kun mullahan oli, kun mä tultiin tänne kouluun, niin mulla oli vielä tällä ajatusmaailma sillä, että mä tuun elämäni aikana seurustelemaan yhden kerran. Ja sitten jos se kariutuu, niin sittenhän mä olen yksin loppuelämäni. Sä oot yksinäinen kissanainen. Jep. Mutta Aika raju. mulla on tehty tässä tällaista interventiota läpi opintojen. Ja se on nytten, se on pikkuhiljaa tullut sieltä alas ja mä pystyn hyväksymään asian, että se ei ehkä välttämättä mene näin. Mutta edelleen mulla on se, että jos mä jonain päivänä lapsia saan jonkun miehen kanssa, niin se on mun elämäni suurin epäonnistuminen, jos siitä tulee ero. Mä en missään tapauksessa halua mun lapselle, niin mä toivon niin kovasti, että se saa elää ehjän perheen elämää. Nyt kun mä oon kuullut tässä vaikka Jullen perheen tarinan ja sitten sun, ja selvästikin niin kuin sulla on erilainen, niin pystyisikö ajattelemaan vaikka silleen, että niin kuin se ero hoidettaisikin silleen vähän niin kuin paremmin? Tai silleen, että niin kuin niin. No, mä oon miettinyt tätä, mutta mä oon jotenkin silti ihan silleen, että ei. Mutta ootko sä sit valmis roikkuu vaikka siinä suhteessa, jos se olisikin ihan niinku kun mä oon miettinyt totakin, että kun tavallaan se oli tosi hyvä asia, että mun vanhemmat eros. Mutta sit tavallaan niin ei. En tiedä. Ja mä huomaan, että toi vaikuttaa tosi paljon. Mä oon jotenkin todella silleen ehkä sitoutumiskammoinen ja kaikkea. Ja varmasti nuo ajatukset niin kun vie sitä tavallaan eteenpäin. Tai niin kun, tavallaan noitten ajatusten takia mun on vaikea niin kun hypätä silleen ihmissuhteisiin. Tai niin kun parisuhteisiin. Koska se on niin vahva se pelko siellä takana. Että mitä jos tässä käy huonosti. Ja sit tavallaan onko sulla jotain vastaavaa? Tai siis voihan sullakin olla, vaikka sä oot niin kuin tällaisesta onko se ydinperhe se oikea sana? Ei ehkä. Mikä se on? Se sana perheelle. Missä? perhe. Niin, no, mutta sulla on tällainen ehjä perhe. Niin. Onko sulla jotain sellaisia, niin kuin, mitkä vaikuttaa niin kuin sun nykypäivänä sun parisuhde-elämään? No ehkä siihen ajatukseen silleen, koska munkin vanhemmat on ollut tosi kauan yhdessä, niin totta kai se on niinku, tiedätkö, silleen ihailee, että niinku on semmoinen, ja varmaan koska yhteiskuntakin olettaa, että ihmiset on niinku yhdessä loppuelämäänsä, ja et, tiedätkö, no en tiedä, olettaako enää. No niin, toki se on muuttunut ja tälleen, mutta musta tuntuu, että miksei kaikki ajattelisi ainakin siinä kohtaa, että, niinku, että se menisi niin, mutta en mä ajattele silleen sit taas, että en mä myöskään halua elää niinku, tiedätkö, epäonnellisen, tai mikä, onko epäonnellinen sana, mutta silleen onnettomasti. Niin sitten taas jos se tilanne on, se on niin vaikea, kun sä olisit siinä tilanteessa, niin ehkä se
Niin, voi kun voitais nähdä jostain unelmapallosta, että miten tässä nyt käy. Toisaalta en haluaisinko en nähdä. haluais kyllä, joo. Parempi kuin ei Eihän nyt lähtökohtaisesti kukaan ajattele silleen. Tai siis ainakin mulla on semmoinen, että jos ja kun mä haluan lapsia, niin kyllä mä yritän pitää huolta, että se on semmoinen ihminen, kenen kanssa mä, niin kun, kenen naamaa mä jaksan katsoa loppuelämäni sitten. Niin. Mutta ei sitä ikinä tiedä. Ei, ja kun elämä muovautuu ja kaikki tilanteet muuttuu ja ei tiedä mitä sattuu. Se on tärkeää, miten sen just käsittelee sit sen eron. Jep, ja mulla nyt on ylipäätään ihan niinku elämäni aikana tullut ihan hirveä niinku. Tää on oikeesti joku mun terapiaistunto varmaan tää jakso, mutta siis ihan hirveä pohdintaa. menettämisen pelko, koska on tullut sellaisia tilanteita, että on mennyt niinku tosta oikealta ja vasemmalta ihmisiä sillä tosi yllättäenkin. Ja nuorella iällä niin ihan hirveä, siis ai kauhea kun mä pelkään. Aina kun tulee vaikka lomatkin, niin mä oon ihan silleen, mä muistatteko te, mutta kun meillä tuli ensimmäinen joululoma, niin mä heitin Olkassa jonkun ihan kauhean vitsin, että kaikki vaan hiljeni, kun mä olin silleen, että älkää nyt ajako kolareita, että mä haluan nähdä teidät vielä tulevaisuudessakin tai jotain tollasta. Ja kaikki vaan katsomaan silleen, että sellainen vähän rankempi vitsi siihen väliin. Oi Veera. Niin. Toikin on kyllä paha. Niin. Mä pystyn tohonkin samaistumaan, koska meilläkin on ollut aika paljon kaikkea. Niin, siis meidän äiti nauraakin välillä, kun jos niin kun me tullaan kotiin tai jotain ja joku on, niin sit me kysytään aina silleen, ketä nyt on kuollut. Joo, ja oikeesti kun äiti ilmoitti mulle niinku mummin kuolemasta niin puhelimella, koska mä olin niinku Kuokatissa, niin se oli aamulla yrittänyt soittaa mulle ja mä nukuin vielä silloin. Sitten se oli silleen, että soita heti kun heräät. Ja sitten mä niinku soitin sille. Ja sitten se aloitti sen niin, että mä en nyt tiedä, miten mä kertoisin tän sulle. Ja nykyään joka ikinen kerta, jos mä näen, että joku on soittanut mulla aamulla aikaisin, tai sanoo, että soita, kun kerkeät, niin mulla tulee mun sydän alkaa hakkaa ihan mä ymmärrän ton. Tai jos joku vastaa puhelimeen silleen, niinku, että se on soittanut mulle, ja se vastaa jotenkin silleen, niinku, jotenkin vaikeasti. Joo. Niin mä oon ihan, siis se on ihan hirveetä. Joo. Mua kans siis pelottaa toi, kun siis mulla on mun elämäni aikana, mitä mä muistan, niin siis mun isoukki kuoli jokunen vuosi sitten. Mut mulla ei ketään muuta niinku silleen läheistä kuollut. Niin mua oikeesti pelottaa, että miten mä tulen särkymään sit, kun joku niinku semmonen, no isoukinkaan me ei oltu niin läheisiä, mutta kyllä me kuitenkin oltiin silleen, niinku tälleen juteltiin ja kaikkea tämmöistä silloin, kun nähtiin aina. Mut niin. Sitten kun joku vaikka, no en mä nyt halua sanoa ketään tiettyä tietenkään, mutta silleen just jos joku läheinen kuolee, niin en mä tiedä miten mä tuun reagoimaan. Niin. Joo, ei ole mitään kokemusta just siitä. Siis kyllä mä olin kanssa, mä olin niinku sit loppujen lopuksi, mä olin aika vanha siinä vaiheessa, kun niinku tuli sellainen, minkä muistaa silleen, että olinko mä ehkä 15. Niin. Ja siihen asti mä olin elänyt niin, mutta sittenhän niitä alkoikin menemään siitä. Niin oli se aika rankkaa. Ja sitten tohon vielä, niinku, että tavallaan aina sanotaan siinä vaiheessa, kun joku menehtyy, että kyllä se aika auttaa. Ja joo, kyllä se auttaa ja näin, mutta mulla tulee just mummin kuolemasta tässä kuussa, niinku, tuleeko siitä 4 vuotta. Niin kyllä mä huomaan, että joka kerta, kun kalenterista vaihtuu huhtikuulle, niin kyllä mulla tulee heti. Mä oon niinku tässäkin kuussa jo monta kertaa mummi on käynyt mun ajatuksissani. Sillä, että se suru vaan ehkä vaihtaa muotoaan. Ja sen kanssa oppii elämää. Ja sit varsinkin jos joku menehtyy sille traagisesti, niin sehän on pahin, kun sitä jää pallottelee, että mitkä on ollut ne sen viimeiset hetket, mitä on tapahtunut, mitä se on tuntenut, onko sitä sattunut, onko se tajunnut. Ja kun noihin ei saa ikinä vastausta. Apua oikeesti. Nyt on pakko hyppää kevyempiä aiheisiin tai mä alan itkeä. Mä en tiedä, onko tää iloisempi aihe. No kai tää on, mutta me varmaan päädytään tässäkin johonkin. Miten te käyttäydytte ihastuneena? Vai kun mullahan löytyy tarinoita. Eikö mä pelkään totakin tunnetta. Mä sekoilen siis ihan täysin. Ei sitä saa Veera pelätä, se on ihanaa. Joo, mutta oikeasti kun te eläisitte mun elämää, Herra Jumala, siis mä oon juossut pilttihyllyjä väliin kaupassa.
siellä oli yksi poika ja mä olin silleen, ei, mä en tiedä mitä mä nyt teen. Mä juoksin pilttihyllyjen väliin, ja koska se ei vielä riittänyt, kun mä olin ihan paniikissa, mä soitan äitille, että mitä pilttiä sä oot käyttänyt, kun sä oot tehnyt mikä toi on, siis sellaista, mitä se on, se juustokakku, mihin tulee sellainen piltti päällyste. Joo, niin mä olin silleen, mitäs pilttejä sä oot käyttänyt? En mä todellakaan ollut mitään kakkua tekemässä, mutta mä olin ihan paniikissa. Teitkö sit sen jälkeen kaku? En. Ja siis nyt te kuvittelette, että mä oon ollut joku 16. Ei, oliko mä tää oon ollut viime ihan vuonna? Eikö tänä vuonna. Eikö tää ollut vasta niin? vai viime vuonna. Jompikumpi, mä en ihan varma, mutta siis se on käynyt tässä silleen semilähiaikoina. Niinku vuoden sisään joka tapauksessa. Toi on söpöä mun mielestä. Ei, ihan hirveetä oikeesti. Mut mä ymmärrän ton. Kyllä varmaan jokainen tekee vähän tommosia hölmöjä juttuja. Niin. Vai ei? No siis mäkin ehkä. mulla menee kanssa aina plasmat aivan Joo. sekaisin. Tietysti se riippuu vähän henkilöstä, mutta juu. Kyllä voin hyvin samaistua tuohon verran, että varmasti on tehnyt jotain samankaltaista. Joo, kyllä. Mä veikkaan, että toi on ihan normaalia. Mut eikö se ollut mitään hauskaa tarinaa? Mulla ei ainakaan tuu mitään tosta. Siis mulla on vaan semmonen just vaikka, no just siihen tulee vähän semmonen, että jos sä näet, että se on jossain, jos vaikka jossain oloissa on koulussa. Mä muistan yläasteella näitä monta tämmöistä tilannetta. Tiedätkö, sä oot jossain yleisessä isossa aulassa. Sit sun on pakko alkaa heittää sun kaverille jotain kunnon jerkkua tai Joo, jotain, toikea. että vähän semmonen pikku show pystyy. Ei, kun toi on ihan hirveetä. Mut siis, niin. Ootteko sellaisia, että hakeudutte seuraavaan ja välttelette? Se riippuu ihan Niin. tilanteesta. Musta tuntuu, että Jep. ehkä kuitenkin vähän enemmän silleen välttelijä. Semmonen too cool. Just semmonen cooli välttelijä. Juu. Juu, no kun mä teen niinku, mulla saattaa päivät vaihdella tosi paljon keskenään. Toisena päivänä mä oon ihan sellainen hehe, ja sit toisena mä oon silleen apua, juoksen karkuun. Juu. Mut ihastutteko te niinku helposti? Tätä mä oon miettinyt paljon. Periaatteessa joo, mut periaatteessa en. Tai sillä, että se prosessi käy mun päässä. Ja sit mä tosi pitkään on silleen, että Veera, tää ei oo nyt järkevää. Ei. Mut sit jossain vaiheessa, jos on käydäkseen, niin sitten mä ihastun. Ja mä ihastun vielä sillä, että se on tosi pitkäkestosta. Sillä, että se ei mene ohi ennen kuin se on käsitelty se aihe. Sama. Joo, ja musta tuntuu, että ei ehkä nykyään enää ole semmoinen, mutta jossain kohti oli kyllä kunnon salama ihastuja. Mulla menee varpat ihan kippuraan, kun mä mietin näitä. Mitä? Siis kun mulle tulee niin semmoisia tavallaan hyviä muistoja No kerran mieleen niin. näistä. Ihanaa. Siis ei sille ei mitään tiettyä, mutta silleen niinku silleen Tulee hyvä vibe. ajatuksena. Joo. Siis mun mielestä ihastuminen on ihanaa. Mä en jotenkin, en mä tiedä. Se on Ai, sama. ei oo ihanaa. Mulla menee kaikkiaan sekaisin yöunet ja ihan Niin, mutta kun se just on siinä se Niin. pointti. ei oo ihan kauheeta. Onko teillä jotain sellaisia niin kun, sellaisia tilanteita, missä on ollut joku poika ja sitten ette, tai niinku, jos nyt sattuu olla nainenkin, niin että te ette niinku ehkä tajunnut silleen, että tai te olette miettinyt silleen, että voisikohan tota kiinnostaa, ja sit se on heittänyt jonkun niin ilmiselvän jutun, ja sitten ootte vaan ollut silleen, Sitten menee ihan shokkiin. niin, ja sit myöhemmin ajatellut silleen, hitsi, mitäs toi muuten itse asiassa sanoi mulle, toihan on ihan selkeä. Onks täällä Juu, tällaisia? on. Mitä esimerkkejä heittää? Pitää hetki miettiä. Koska mulla tuli heti mieleen, No kerro. oli kerran yksi tällainen poika, ja sitten mä sen kanssa jotain juttelin siinä, ja sit mä olin silleen, että joo, että mä tykkään niinku tällaista ja tällaisista pojista. Ja sit se vastaa mulle silleen, mä oon just sellainen. Ja mä katon vaan sitä silleen, Ja sit mä en vastannut mitään muuta kuin, Ja sit Aika ilkeä. sen jälkeen mä olin silleen, niinku, sit meni niinku ehkä viikko, ja mä aloin kelaa tätä asiaa silleen, Vähän pitkät piuhat. just tämä. Ja mä olin, että mitäs. Ja sit jälkeen muutenkin miettinyt silleen, että oikeesti
miten mä oon ollut niin silleen ns. Sokea, vaikka mä nyt huono näköinen olenkin. Mut eikö tollasessa tilanteessa me vähän se tulee niin suoraan siihen, että sä oot jep. Niin. Ja sit kun siis musta tuntuu, että mä ihastun aina semmosia ujoa poikia yleensä. Toi on paha. Niin. Toi on paha. Ja sit kun ne ei tavallaan, sä et ite älyä, jos mä oon semmonen aika heittäytyvä sit kun mä oon ihastunut, joissakin tilanteissa taas tietysti, niin sitten sä et niinku tavallaan tiedä, että onko se niinku hyvä vai huono asia, mitä se tulee niinku takaisin tavallaan. Niin, juu. Niin, Että onko se signaali? Niin. Vaikka se olisi oikeasti kiinnostunut, mutta kun se ei uskalla tavallaan, niin sit se vaan on vähän Niin, sille ujo ja sit lähtee tavallaan sit tilanteesta vaikka pois. Niin, se on paha. No, nyt tulee taas tarina. Joo, tässä. Mä mietin nyt tässä, että miten näitä kaikkia tarinoita tässä voi kertoa. Ettei silleen Kaikki vaan. koko niinku kansalle kerro saman tien, että kuka henkilö on kyseessä. Niin, no mutta siis. Oli tällainen, mä olin katsellut sillä jonkun aikaa yhtä tyyppiä. Ja sitten mä oltiin yöelämässä ja sitten mun paras ystävä siis tiesi tästä. Ja se oli silleen, Veera, nyt se on täällä. Tai itse asiassa, no niin, mä menin sanoa silleen, että ei, että se on nyt täällä. Ja sitten se mun paras ystävä sanoi, no niin, Veera, nyt sä menet juttelemaan sille. Ja koska mä koen, että mä olin ehkä itse toiminut aiemmin yhdessä silleen meidän kohtaamisessa tosi tökerösti. Ja mulla tulee aina toi, että jos silleen joku kiinnostaa, niin mä siis mun mielestä käyttäydyn tosi silleen. Meneekö sä lukkoon? Joo, ja mä niinku teen sellaisia asioita, mitkä ihan varmasti ajaa ihmisiä poispäin musta. Se on niinku hölmöjä juttuja. Joo. Mä käyttäydyn hölmösti. Ja näin. Ja sitten siinä koko ilta, tiedätkö, yhtäkkiä ne mun kaikki kaverit ties tästä asiasta. Ja koko seura siis seuras näitä poikia. Ja mua hävetti niin paljon. Mä olin että ei me nyt mennä tonne, että lopettakaa. Ja siis ne ei enää päästänyt mua pöytään istumaan. Ja sitten ne ei enää puhunut mulle, ne ei kattonut mua päin. Ne oli vaan silleen, Veera, me ei katsota sua ennen kuin sä menet juttelemaan sille. Ja mä olin että ei. No sitten mä menen vessaan. Niin tää mun paras ystävä on tällä aikaa mennyt sanomaan tälle pojalle, että voit sä mennä juttelemaan Veeralle? Ja sitten se on silleen, että missä se on. Ja sitten kun mä tulin sieltä vessasta, niin sitten tää mun ystävä oli silleen, mä menin sanoa sen, mä en tiedä onko tää nyt oikein vai väärin, mutta mä menin sanoa sille, että voitko mennä juttelemaan tolle, kun se ei ite uskalla. Joo, no sitten se tuli siihen, niin mitä toimii Veera? Kun se on silleen, että sulla oli vissi jotain asiaa. Niin mä oon silleen, ei oo mitään asiaa, ei. Ja ne mun kaikki kaverit on siinä ympärillä. Ja mä oon silleen, Veera, nyt sä menet. Miksi mä näen ton tilanteen? Joo. Ja sitten näin. Ja sitten mä siinä jonkun aikaa olin silleen, että ei, en tule, en mene, ei. Ja sitten mä olin silleen, että eikö täälläkään ole jo siis tosi noloa, että ei kukaan aikuinen ihminen käyttänyt näin. Toi kuulostaa kyllä aika kiusalliselta hetkellä. Sitten mä olin sinne silleen, okei, no niin, mennään nyt sit juttelemaan. No sitten me juteltiin ja näin, mutta ei siitä sen enempää. Sulla on aika painostavia kavereita. Toisaalta No ihan joo. hyvä juttu. Juu, ja siis voi kuinka tää mun ystävä, niin kuinka hän on siis mun kanssa tuolla baareissakin roikkunut milloin minkäkin heilan takia. Ja ollut silleen, Veera, mä oon ihan jäässä, mulla on nälkä, mulla on huomenna töitä, nyt sä menet juttelemaan tolla ja tolla. Ja sit mä oon silleen, ei. Ja sit oikeesti, en mä ole vaan Eikö se terkkuja. tilanne on vähän molemminpuolinen? No niin. Mutta joo, en mä oon kokenut kovia. Vielä roikkuu mukana kuitenkin. Joo, toistaiseksi. No mites Savonlinnan sinkkumarkkinat on kohdellut? Oliko tää tarina jo niinku Savonlinnasta? Joo, kyllähän nää kaikki on täällä. Onko oikeesti noin paljon menoa täällä? Joo, on. Tietää sit vaan. Mummin pitäisi käydä vähän enemmän tuolla yöelämässä. Miksei mulle tapahdu kuntakymillä tollasta? Se on väärä. Niin. Väärä. Ei ne papat mua lähesty. Vai lähestyykö sittenkin? Sun pitää itsellinen tehdä aloitteita, jos sinä haluat jotain tässä elämässä. Toi on sitten myös toisen ihmisen neuvo. Totta, ehkä se onkin
Ehkä se onkin tässä se vääryys. Mikä se on? Joo, Mut hei. Veera on kohdellut siis... No ei, no jos, enhän minä tässä sinkkuna olisi, jos ne olisi hyvin kohdellut. No, mutta on kohdellut kuitenkin. No on antanut mahdollisuuksia. Onko läiskinyt kalalla poskella? No mutta Nyt mitä, oikeesti ei kalaa tähän jaksoon. mitä muuta ei ole tullutkaan kuin kalaa päin plassi. Ensin vähän, tiedätkö, silleen, Porkkanaa kepin päässä. ei kun onkea silleen vähän nyitää ja sit se saattaa napata ja sit se meneekin tonne pinnan alle koko onki. Sä tarvit vähän vahvemman siiman. Sä et kyllä osaa kalastaa. Siimat on solmussa. Mutta sanotaanko, että Savonlinna on tarjonnut siis itselleni ainakin eniten mahdollisuuksia tässä elämän varrella. Toki siihen on Herran ehkä Jumala, en ois kyllä uskonut. vaikuttanut omakin asenne. Tämäpä. Ja siis mulla on vähän sama. Onhan täällä ollut vaikka Niin. minkäännäköistä porukkaa, mutta Onks teidän kaikki nää ollut niinku yöelämästä? No, ei kaikki. Mut suuri osa. Okei. niin, no ne on vähän silleen, että... Niin, no joo, siellä niihin on ensimmäisiä kertoja kiinnitetty huomiota. Tai no sitten, niin joo, pitäydyn tossa vastauksessa. Okei. Tosiaan terkkui vaan äitille sit, kun kuuntelet tätä näin, että en oo ihan kaikkea sulle kertonut. Ei minä aina tarvi kaikkea Ei kertoa. niin. Äläkä tuu kyselemäänkään. Niin, juuri tämä. Ootko et ois ikinä tätä jaksoa kuullutkaan? Niin, no mitä te luulette? Että voitteko te löytää Savonlinnasta jonkun kumppanin? Kyllä mä veikkaan. Et voi. Mummi? Mummi sanoo kyllä, että ei. Mummi ei nähnyt näitä niinku valoisia puolia vielä. Niin, koska siellä baarissa aina kaikki valoiset puolet ihmisistä paljastuukin. Noin, hei sinä mummi siinä! Läheksä iltadrinkille mun kanssa tonne mun Kilperivuorelle? Kyllä sulla on niin nättipä. Mikä pää? Ja nyt vielä rauhoittuu. Hiukset on niin. Me ollaan tässä jaksossa. Tässä jaksossa hyötyä mennään ihan ääripäästä toiseen. No sitä se tunne-elämä on. Ja siis tästä lähihän mä oon nyt joka viikonloppu sitten tuolla Piitsissä. Suosittelen tiedä minkälaisia vonkalaita sieltä löytyy. Niin, nyt kun on piitsiuunit, alkaa uusi erä kuule kaikilla. Oliskohan siellä kala onnea? Mä pyörän mun päätöksiä. Mä oon silleen, kyllä Savonlinnasta voi löytää aika vonkaleja. Enkä juu. Jokainen chance on mahdollisuus, eikö se niin mene? Oi voi. Mutta Veera, voiko Savonlinnasta löytää jonkun? Joo, no mulla aina välillä se toivo elää ja sit se sammuu ja silleen, mutta sit kun mä mietin tätä mun elämää tässä, niin silleen kuinka monta... Elämää nimiä. Jos mä nyt mietin silleen, että mulla on tässäkin ehkä näitten opintojen aikana ollut aika montakin sellaista ihmistä kiikarissa, niin kyllä niitä aina jostain putkahtelee. Mut terkkuja vaan meidän poitsuille, että toivottavasti ei enää kukaan tässä on vähän ikävä, jos jotain me omaa luokkalaista kattelee ihan siinä niin se jotenkin pilaa vähän silleen tunnelmaa. Sitten ei voi olla silleen, kun kaverit on kavereita. Linda on nyt ihan jotenkin shokista. Minä olen nuori tyttö, minulla on silmät aukki, mutta en minä niille mitään näe. Kun mä en ymmärtänyt, mitä sä tarkoitit. En mäkään siis Olappa nyt vähän. niin. Että toivon, että en kiinnostu enää kenestäkään kaveristani. Oisit heti sanonut. Tosin mä oon ihan sitä mieltä, että nyt ollaan siinä pisteessä, että jokainen meidän luokkalainen on niin kaveripohjalla kuin voi olla. Ja syvällä siellä. Joo, juu. Pohjalla ollaan kaikki. Jep. Mä oon sitä mieltä, että voi löytää. Tässä on vielä kuule pitkä aika eessä. Niin. Ja musta tuntuu, että kaikki aina odottaa täällä niitä uusia opiskelijoita. Ainakin meidän kaveriporukassa ollaan silleen, no niin, ja sitten tulee ne uudet opiskelijat. Aina uusia mahdollisuuksia. Ei, mä en kyllä tohon lähde mukaan. No se on ollut sit eri porukoissa, kun näistä on keskusteltu. Mut joo, ja
Ja silleen eihän me nyt olla kahteltu niinku silleen koko skaala. Täällä on monta muutakin alaa, mitä vois Niin, niinku ja siis eihän smyykailla. tarvitse välttämättä opiskelijoita olla Niin. ylipäätään. Ne voi olla vaikka ne kuntokymin papat. Niin. No joo. Kato ulkopuolelle. Niinpä boksin ulkopuolelle on hyvä välillä astua. No vähän sivuttiinkin sitten, että tämmöiset erilaiset tilanteet, jos on vaikka semmoinen, missä sä oot niinku tavallaan hermostunut tai sit vaikka sä oot niinku onneskukkuloilla, niin kumpi on helpompi silleen sanottaa? Saatteko te sanottaa semmosia, minkälaisia te niinku ootte silloin? Mä osaan omasta mielestäni niinku onnellisuuden silleen sanottaa aika hyvin. Ja mä näytän sen. Mut sitten ikävät fiilikset, niin ehkä enemmän mulla tulee sellaista hallitsematonta käytöstä siinä. Niin, no musta tulee sellainen tosi äkkipikainen ja silleen, että jos mä oon päättänyt kerran jotain, niin sit mä en tavallaan osaa tehdä siinä vaiheessa enää. Jos mä oon kiihtyneessä mielentilassa, niin vaikka joku asia olisi paljon järkevämpi tehdä jollain toiselta, vaan mä oon se, ei kun minä jo kerran tein näin. Ei, sitä ei enää. Siis hyvä esimerkki tästä on se, että esimerkiksi jos lapsena olit käyttäytynyt huonosti, niin mua uhkailtiin usein sillä, että mua ei vie treeneihin. Niin sitten aina kuitenkin porukat lähti viemään sinne, niin sitten just kun mulla oli kerran sanottu, että sä et täällä pääse tänään treeneihin, ja sitten yhtäkkiä on se, no niin, mennään nyt. Mä sanoin, ei, mitähän sä sanoit, että ei me nyt enää sinne mennään. Siis mulla on niinku tollanen, mä en pysty sit hyväksymään, että se asia muuttuu uudelleen. Mä tykkään, kun Veera on tommonen kiihtynyt. Niin. Sieltä tulee noin sen eleet, tiedäkö? Niin, mä niinku näen tämmöisiä kipinöitä vaan lentelee, kun Joo, sä pääset puhumaan toi on näistä vähän asioista. tollanen, tohon kun sohasee, niin Mulle sähähtää, tulee sähköisu semmonen. Että joo. Mut kertokaa tekin nyt jotain, antakaa mulle jotain! Joo. Ja siis mä oon, no varsinkin just tämmöisissä niinku, parisuhdeasioissa tai tämmöisissä ihastumishommissa, niin jos mä oon hermostunut, nyt mä räplään tätä mun mikkiäkin tässä. Onko sä hermostunut meidän seurassa? Vähän on. Tiedätkö? Mulla on käet. Mä räplään kynsiä, kynsinauhaa. No, mä en näytä mun kynsiä edes. Niin siis mä oon semmonen kiemurtelija. Mä luikertelen niinku mahdollisimman mutkasta reittiä sinne ja silleen. Mä en tiedä, se on vaan aina ollut semmonen. Mä en oo semmonen suorapikainen, vaan mä tykkään just niinku kierrellä, kaarella kaikki mutkat läpi ja jos ymmärrätte mitä meinaan. Mut hei, nyt mun heräs vielä, tai siis Linda, kerro sä ensin, mitä sä oot mieltä? Noin. Tulipas nyt yllättäen. Mut mä en tiedä, ymmärsinkö mä tätä nyt oikein. Mut siis mä oon ainakin sellainen niinku yliajattelija. Tämä, sama, 100%. Joo. Ja sitten myös mä oon ihan sika-äkkipikainen. Tiedätkö, mä teen ja sit mä mietin. Se on välillä todella ärsyttävää. Huono yhdistelmä välillä. Joo, se ei ole hyvä juttu. Joo, mutta Ja sit kun sä vielä yliajattelet sen lisäksi niinku kaiken, niin siinä on kuulkaa soppa. Toi yliajattelu on vienyt erittäin paljon aikaa elämässäni. Ja mä olin aiemmin sitä mieltä, että se on vaan joku tyttöjen juttu. Mut sit mä juttelin muutaman meidän luokan pojan kanssa. Ja mä sain ihanaa samastumispintaa sieltä, että ne tekee ihan samaa, ne on miettinyt ihan samanlaisia kelloja. Mä olin siinä, ihanaa, että teilläkin liikkuu tollasia juttuja mielessä. Joo. Mut sit kun tai jos mä oon onneni kukkuloilla, niin mä en tiedä. Musta mä vaan hypin joka paikkaan. Lauleskelen yksin kadulla. Niin. Että jos näet, niin tulkaa auttamaan mua, please. Ja sitten mulla on tällainen mielenkiintoinen pohdinta itselläni, että millaisia toimintamalleja teillä on, mistä te kenties haluatte päästä eroon? Tai että onko jotain sellaisia, niinku, miten te vaikka käyttäydytte just, jos te riitelette, tai kun te olette vihaisia, tai jos teitä on loukattu, niin onko jotain sellaista, mikä toistuu hyvin usein, ja sitten te olette silleen, että voi että kun mä en pidä tuosta piirteestä itsestäni yhtään. Onko tää niinku ylipäätään, että ei tarvii liittyä pelkästään parisuhteisiin? Joo, tää voi olla ihan mihin vaan itse haluat. No mulla tulee ainakin heti mieleen, että kun mä oon niinku tosi temperamenttinen ja sellainen, että mä oikeesti kiihdyn niinku 0–100 ja just ehkä siihen äkkipikaisuuteen, että sit mä sanon hirveitä asioita, mitä mä kadun heti sen jälkeen. Ja sit mä oon aina silleen, miksi mun piti taas räjähtää. Ja niinku, se on ehkä semmonen, mistä haluaisi päästä eroon tai ainakin vähän oppia hillitseen sitä. Mutta mä oon kyllä semmonen niinku tunteiden näyttäjä, että on se ilo tai suru tai mikä tahansa räjähdys, niin mä teen sen näyttävästi. Mut se ei oo aina hyvä juttu. Just niinku ehkä toi tommonen raivoaminen, niin se vois
se on semmoinen, minkä haluaisi niinku oppia käsittelee jotenkin muuten. Joo, mulla on vähän toi sama. Mä en ehkä suoraan niinku raivoo, mutta silleen muuten just, että saatan sanoa jotain aina välillä, mitä en sitten meinaakaan. Ja sit kun mä puhun välillä tosi sarkastisesti, niin sit jos porukka ei älyy sitä, niin sit se on vähän ikävämpi juttu. Toi on muuten kanssa. Juu. Ja välillä joutuu miettimään jossain seurassa. Niinku Hannakin on välillä silleen mulle, että Linda, no ei niinku tajunnut, että sä heitit niinku vitsiä. Että niiden ilmeestä niinku näki sen, että... Eikö ollut joku tilanne joskus, että mä en ollut tajunnut? Joo. Se oli ruokalassa joku. Joo, niin oli. Se pakas. Ei siitä sen enempää, mutta joo. Joo, mulla on kyllä täysin sama kuin Lindalla, että niinku, suutuspäissäni sanoin kaikkea ihan tyhmää ja mä kans niinku saatan räjähtää silleen tosi nopeasti. Ja sit mulla on myös toi, että tavallaan niinku vois opetella sitä, että jos on kiinnostunut jostain ihmisestä, ei edes tarvi olla ihastunut, kun mä en tiedä koetteko te, että ihastumisen ja kiinnostuksella on niinku, ne on eri asiat, mutta itselleni on vähän eri. Sillä, että jos joku ihminen kiinnostaa, niin sitten niin kun, ei tarvis ehkä olla sillä, kun mä oon just semmonen juoksen pakoon, ei kiinnosta niin kun tyyppinen. Vaikeasti tavoiteltava. Juu, ja haluaisin olla sellainen normaali. Ja sitten myös ehkä, että mä lähden tuossa vaiheessa hyvin helposti hakemaan muilta pojilta sitä huomiota sitten siinä sen nähdessä. Ja toi on mun mielestä ihan perseestä. Ja voi kuinka monta kertaa mä oon itkenyt iltani, että miksi minä käyttäydyn näin. Mä oon omasta mielestäni iso kävelevä red flag. Päästäänkö tästä aasinsiltana meidän red or green flageihin? Avaatko vähän kuulijoille? Joo, elikkä varsinkin nyt tuolla niin kun somemaailmassa puhutaan nykyään paljon red ja green flageista. Eli nämä on tällaisia hyviä ja pahoja niin kun silleen merkkejä. Tai ylipäätään hyviä ja huonoja puolia. Niin. Sitten tällainen yksi TikTok-tili, tai siis radiokanava, tekee tällaisia red or green flag haasteita. Niin tästä inspiroituneena me ollaan nyt kaikki kerätty 3 erilaista väittämää, jota me esitetään toisillemme, ja sitten vähän pohditaan, että mitä me ollaan niistä mieltä, ja nostaanko me täältä punaista vai vihreätä lippua. Ja punainen on huono, vihreä hyvä. Joo, minä voin aloittaa. Toivottavasti mä oon ymmärtänyt tehtävän oikein. Joo, meillä oli vähän tässä vaikeuksia, kun yksi laittoi ääniviestejä perunakellarista. No mulla on tässä ensimmäinen, että haluaa niin kun seurustelun alkavan tosi nopeasti. Mulla on heti valmiina red, ehdottomasti. Perustelut. Mun mielestä asiat voi tehdä alussa jo selväksi silleen, että mitä niinku haluaa täältä, mutta mä oon just se sitoutumiskammonen, Herra Jumala. Mä varmaan siis, mun pitää varmaan puoli vuotta ensin tapailla sitä ihmistä, että mä voisin olla silleen, hei, seurustellaanko me, koska mä pelkään niinku sitä, että mitä jos mä en tunnekaan sitä ihmistä, ja sit se onkin ihan katastrofi. Vaikka siinähän oppii koko ajan. Joo, mä sanon kyllä kans red flag. Ja vähän samat perustelut. Tai silleen, että mihin sulla on kiire? Kyllä niinku haluu eka oppia tuntea ja tutustua. Joo, hyväksyn vastaukset. Okei. Hänellä ei ole sosiaalista mediaa ollenkaan. Tää on aika vaikea. Tässä on niin kuin red. Mä en tiedä. Onko WhatsApp? WhatsApp on ehkä enemmän viestintä. Niin. Ainakin mulle. Mä ehkä mietin tossa just jotain niinku perus Instagram, niin, TikTokki, Snapchatti. Mä sanon green. Joo, perustella. No, nykymaailmassa on pakko olla joku ainakin, että sä muuten tiedä niinku mistään mitään. Tavallaan. Et joo, kaikki tämmöiset niinku, periaatteessa on turhia, mutta toisaalta nykyään ne on niin osa niinku, ihmisten arkea. Niin kai sun on pakko joku pitää olla kuitenkin. Joku pitää ainakin olla. Kaikkia ei tarvi olla. Just se, että, tai mä itse ainakin mietin silleen, että sulla on se tili. Eihän niinku, on ihan sikana ihmisiä, ketkä ei niinku päivittele, tiedätkö, sinne mitään. Mut niinku,
se vähän tulee sellainen, että mikä homma, tai Niin. silleen, ootko ihminen? Niin. Oho, mä taas mietin, että ei se välttämättä olisi yhtään paha, mutta mä sitten No toivon, ei. että se ei ole sellainen, että se kitisee mulle siitä, että jos mä niinku päivittelen tai käytän siihen aikaa. Miettikää, kuinka paljon ihminen saa enemmän elämässä aikaa, jos sille ei olisi. Niin. Mut sit miten pihalla se olisi kaikista, jos se lukee jotain lehteä. Tai sit se olisi todella sivistynyt. No, mut ei siellä lehdessä ole kaikkea. Red ja green flagei. Se olisi vaan silleen, mistä Esimerkiksi. sä puhut? Niin. Niin. Mutta ehkä mulle riittäisi se, että jos mä saan sen WhatsAppilla kiinni, niin se on hyvä. No mutta, mullahan on täällä tällainen red or green, jos nukkuu pitkät vaatteet päällä joka ikinen yö. Red. No red, jos sä nyt nukut joka ikinen yö. Onko sulla jossain lämmityskulut? Onko sulla sähkölasku maksamatta? No onhan se nyt vähän outoa. Tai silleen, Minkälaisessa vaatetuksessa te itse nukutte? no milloin missäkin. Niin. Riippuu ihan, onko kylmä vai kuuma vai sopiva. Niin. Siis kyllä mä välillä nukun niinku ihan pitkissä Joo, vaatteissa. mullakin välillä on mutta hyvin harvoin kyllä. Mutta sanoiko sä tossa aina? Joo. Tietysti jos sulla on kylmä, niin onhan sun pakko Niin. sitten, en mä nyt halua, että sä palelet Sun kuitenkaan. peitto. Mutta harvoin kyllä palelee. Laita patteria päälle ja Niin. vähennä vaatetta. Koska mä ajattelin just, että tää on tosi outo. Mä ite nukun siis aina alasti. Okei. Musta olisi todella outo, että mun vieressä olisi ihminen, jolla olisi kaikki vaatteet päällä. Se ei niinku matchaisi yhtään tähän hommaan. Niin. Ja mä ajattelin, onko sulla kaikki hyvin? Ei täältä Tää on ketään kyllä kuitenkaan niin dissaa. random. Niin. Mä vaan ajattelen, että sillä ihmisellä olisi kylmä. No voihan sillä olla. Ei Niin. nyt kesällä herroimalla ainakaan täällä Savonlinnassa, kun on 40 astetta kämpässä lämpöä, niin... Niin. Jos sillä on vaan huono ääreisverenkierto. Niin. Sitten mulla on täällä tämmönen, se on vähän someen liittyen kanssa. Seuraa edelleen kaikkia eksiään somessa. Rehellisesti sanottuna, mä en tiedä. Lähtisin mä etsimään tollaista, että kuka on ollut sen eksä ja että seuraako sitä. Pitäisikö mun itse selvittää se vai kertoisiko se itse mulle? Sillä, mä muuten seuraan mun kaikkia eksiä. Eli En siis- mä nyt lähti sitä metsästämään kyllä, mutta siis niinku... Eli siis vaan seuraa. No tossa luki alun perin tuossa väittämässä, että aktiivisesti, mutta mä otin sen pois. Silleen tavallaan, niin, no seuraat ja tykkäilet sen kuvista ja näin poispäin. No mä en tiedä, onko tää niinku red tai green niinku Onko tää kumpikaan. niinku valkoinen lippu? Niin. Tai silleen tavallaan Ihan sama. ihan sama. Niin. Se on sitten eri asia, jos se vaikka stalkkaisi sitä niinku koko ajan, tykkäilisi ja kommentoisi liekkejä sen kuviin ja silleen. Slaidaisi DM. Tommosiakin tapauksia Niin mä on. tiedän. Mutta en mä tiedä, haittaisiko jos seuraa. Niin, mäkin väitän, että mua ei haittaa se. Niin. Mutta en mä ehkä nostaisi täällä niinku, en mä ois silleen välttämättä, että jee. Mutta mun mielestä en mä nyt oo silleen, et saa missään nimessä. Niin. Itse asiassa joo, kyllä sä saat seurata. Anna palaa. Mutta ei varmaan, niin, silleen just niinku aktiivisesti. Jos olisi aktiivisesti seuraaja. No sitten mä haluaisin ehkä niinku tutustua myös siihen toiseen osapuoleen, että jos ne on tekemisissä edelleen. Niin. Joo, hyväksytään. Eli säkin seuraisit. No todennäköisesti. Minähän nyt seuraan vaikka ketä. Sitten pommittaisin DM. Niin yhtäkkiä me oltaisiin best friend. Joo. Okei, no mulla on täällä seuraavaksi tällainen, että hän maksaa aina kaiken, eikä halua, että niinku sä maksat. Red. Joo, sama. Joo. Ei pysty, siis. Mulla tulee aina vaivautunut olo muutenkin. Ja mä oon mieluusti itse se, joka maksaa. Mä voin olla ihan sillä, ei kun minä maksan. Joo. Mut mun on vaikea ottaa niinku vastaan. Jep. Me Mun ollaan mielestä silleen vuorotelle on aika hyvä. Niin toi, mutta siis Veera kunnon tommonen just suomalainen silleen, ei, minä maksan. Mulla on tuonne mummo. niin. Ei kukkia minulle. Minä maksan ja... Niin, mä oon kyllä samaa mieltä. Mm. Se olisi jotenkin vaivaannuttavaa.
tulee vähän sellainen hyväksikäyttäjäolo. Niin, ja sitten sillä, että sä oot koko ajan tavallaan vähän velkaa Niin. sillä, että onko sit tasa-arvoinen suhde. Niin. Joo. Sitten sugar daddyt on erikseen. Ja niitähän Jullalta löytyy. Oispa. Ei oo siis oikeesti herranjestas. Onhan. Äitille vähän muitakin paljastuksia tässä. Kerro toki mullekin, mistä mä tän löydän. No se on Mutta tuolla. näistäkään ei kannata kysyä lisää. No mitä Ai sitten, kamala. jos se haluaa viettää kaikki arki-illat yhdessä? Red. Oho. Tulipas kiusallinen hiljaisuus. En mä oikein tiedä, kun siis kyllähän mulla nyt on omia menoja, niin en mä periaatteessa oo sit kotona Niin, mutta kuitenkaan. kaikki sen ajan mitä oot, niin saat sen kanssa. No kyllä mä haluan omaa aikaa, joten sit varmaan red. Musta tuntuu, että mua ahistais sellainen. Juu. Eikö kyllähän sä siitä sanonut, tulisi että sellainen- niin kaikki arki-illat yhdessä? Oothan sä oot ihan kahlittu siinä. Niin. Eikö se avioliitto oo vähän sitä? No, mutta jos sä mietit niinku meidän tämänhetkistä elämäntilannetta silleen, jos meidät nyt joka ikinen arki-ilta se olisi silleen, ei kun mun on pakko No olla sun jos se kanssa. on tolle, että sun on, sen on Mä pakko, ymmärsin sen jos just sen on noin. pakko olla. No jos sen on pakko olla, niin sitten Niin, iso red. koska me ollaan kaikki aika silleen tekeviä ihmisiä, niin ois se Ja aika silleen, itsenäisiä. niin. Onneksi on niin paljon menoja, niin ei kuitenkaan kerkeä silleen koko aikaa ole. Mulla on sitten täällä semmonen, että väittää, että olet liian herkkä, jos loukkaannut jostain. Red. Joo, red. Mulla on lapsena ihan liikaa sanottu, että älä itke. Ja nykyään musta tuntuu, että sen takia on niinku sillä aika vaikeakin itkeä ihmisten seurassa. En mä tiedä, tarvisiko se silleen tehdä, mutta niinku sillä yrittää niinku peitellä sitä mahdollisimman pitkään. Ja no siis ehkä toskin vähän, että missä tilanteessa, tai niinku, että mitä on oikeasti tapahtunut, mutta silleen, mitä sä oot kommentoimaan kenenkään herkkyyttä. Niin. Ja kuitenkin, jos tässä mietitään sitä, että sä olisit parisuhteessa ihmisen kanssa, niin mun mielestä sen pitää olla kuitenkin sellainen ihminen, joka, niinku, jonka seurassa sun pitää pystyä näyttämään kaikki Niin ja kaikki tunteet. puolet on niinku ok, tai silleen, että niinku, niin. Mulla on nyt täällä tämmönen, että hän ei koskaan vastaa viesteihin heti, vaan aina tuntien tai päivien päästä. Red. Isosti. Onks meillä ollut yhtäkään green? Tästä on paljon helpompi keksiä näitä punaisia. Niin. Voi kuulkaa, kun tää on just tätä, mitä mä teen. Ai teet. Joo. Jos et sä lähetä mulle WhatsApp-viestiä, niin mä en välttämättä vastaa sulle ihan heti. Sä oot kyllä mummi. Kun on Kuitenkin- boomer. Mut ehkä ton ajattelee silleen, tai mä ajattelen ton silleen, että jos sä oot vaikka kiinnostunut jostain, niin miksi sun tarvii roikottaa sitä? Koska mä en uskalla avata niitä. Ei Oikeesti. Veera, kun tästä Tajuuks sä, ollaan että mä puhuttu laitoin niin mun paljon. kaverin yhdessä vaiheessa avaamaan yhden ihmisen snappeja. Koska mä en ite uskaltanut, niin sit sä aina tsekkas niin. Siis mulla on taas toi toisinpäin, että mä niin kun haluan heti aukaista Niin sen, mutta minäkin. välillä ei kehtaa heti Jep. aukaista sitä. Ei kun mä pelkään, mä en tiedä, mä pelkään sitä ihan hirveästi, sit jos mun kaveri lähti, niin mä en pysty avaamaan. Ja tää on tiiäks just sellainen asia, mitä mä mietin sit jälkeen, että miksi ihmeessä mä toimin noin. Se on niin pellemäistä ja raukkamaista ja ihan kaikkea. Mulla käy siis välillä tossa silleen, että jos sillä toisella kestää avaa se viesti, niin mä yritän päästä tästä eroon. Sitten mulle tulee itselle silleen, no, mäkään en avaa sitä. Joo, mäkin yritän tätä aina, mutta sit mä kuitenkin aukaisen sen niin viimeiltä sisään. Oikeesti ei. Niin mä en oikeesti tiedä, koska en mä voi sanoa. Tai siis, että No, mut miten sä ajattelet ton? Onko toi sun mielestä ok? no ei se mun oma toiminta on mun mielestä ok, mutta mä ymmärrän niinku myös sen, että mä oon ollut usein tilanteissa, missä mä en oo vaan päässyt. Mä oon ollut vaikka treeneissä. Niin, mutta mä en toi on päässyt. eri asia. Toi on eri asia, kuin jos se tekee niinku, tai jos sä oot vaikka kiinnostunut sitä ihmisestä, ja se laittaa sulle viestiä, ja sä avaat sen päivän päästä, niin kyllä mua niinku, Juu. toi niinku on mulle vähän semmonen sitten, että Niin, Niinku, mä et ei tiedän. Mutta miten mä pääsen tuollaista eroon? Ja mä en ymmärrä, miksi on edes tullut mulle tollainen asia. Ja mistä oikeasti? Siis mä oikeasti veikkaan, että se on tullut mulle sieltä, kun mä olin LPT:llä. Musta tuntuu, että siellä ihmiset teki tota ja sitten tartutti sen muuhun ja nyt en mä tiedä. mun mielestä se on myös niinku epäkunnioitettavaa. niinhän se tai on. silleen, että jos, niin, Niin, mä tiedän, että se on ihan pellä ja raukkista.
Ja jos mä kuulisin, että mun kaverille tehtäisiin noin, niin mä oon silleen dumppaa sen, mutta mä toimin ite niin. Oikeesti Veera, tosta sun pitää päästä nyt kyllä Niin. eroon. Niin, seuraava Tää intervention sun, kohde. joo. Juu, Voidaanko me toteuttaa Julle se Veeralle? kyllä. Mut mä sanon silti, että on sellainen vaalea kriiva. Koska en mä voi tuomita ketään ihmistä tollaista, mitä mä teen itse. Se on mun perustelu. Ja Juu. Mut sitten jos mä vaikka vuoden päästä olisin päästä tosta eroon, niin sit se on ehdottomasti rendi. Eli part 2. juu, katsotaan ensi kaudella Joo. mahdollisesti, jos semmoista tulee. Me tehdään semmonen nopea interventio tähän kyllä. Juu. Tosta on meidän pakko päästä eroon. Niin. Okei, no mutta hypätään meikään viimeiseen. Rakkauden kieli on lahjat. Siis tää on vähän silleen ristiriitasta. Mm. Koska mä tykkään antaa niinku lahjoja, ja sille, mutta musta se on niin kiusallista saada niitä. Joo. Siis tää on kans joku suomalaisten juttu niinku ihan varmasti. Mut siis se on niin jotenkin, se on mun mielestä todella kiusallista. Mä oon aina silleen oikeesti kiitos. Ja sitten on vaan silleen, ei ois tarvinnut. Mä en tiedä. Siis riippuu ihan missä mittakaavassa. Semmoiset jotkut kukat on ihan kivoja saada. Paitsi Veeralle. Niin, älkää Veeralle antako. Sitten semmoiset pienet jutut. Semmoiset isommat yhtään, niin ne ahistaa sikana. Niin mietin, että se olisi joka viikonloppu tyyli sillä. Hyi ei. Sitten Niin. iso red. Ja ehkä tossakin, että niin jossain alkuvaiheessa niin se kiusallista siinä niinku red. Mut Niin, ja ehkä, tuleeko siinä sit sellainen olo, että se yrittää niinku ostaa sut tavallaan? niin, ehkä. Niin. Niin, en mä tiedä. Toi on kyllä paha. Mä sanon, että riippuu mittakaavasta. Minkälaisia lahjoja on kyseessä. Jos on tämmöisiä pieniä kivoja, niin sitten Entä- iso green. Ulkomaanreissu. Mikä se on vihreästä vielä yksi ylöspäin. Ei, mutta sekin on kyllä sekin on vähän silleen, että kyllä mä niinku itse maksan omat reissuni. Niin, jep. Mutta jos joku lähtee munkaan ulkomaille, niin sit mä oon kyllä innes. Siis tää on periaatteessa aika sama kuin tää, mutta siis niinku yllättää sua ilman erityistä syytä. Ja tää nyt voi olla aika silleen moniulotteinen. Siis pienet yllätykset just niinku green. Ja jos ei niitä ehkä tulli niinku usein, tai silleen, että kyllähän sekin menettää sit merkityksensä. Niin. Niin mä sanon, että semmoset green. Mä rakastaisin, jos mulla vaikka kirjoitettaisiin kirje. Niin. Tai jotain sellaisia postit-lappuja. No niin, kalamiehet. Kirjeitä tulee. Hei, sun pitää hakea siihen Maajussille morsiameksi. Eikö ne kirjoita kirjeen? Hei Veera ensi kaudelle. Juu. Missä? Missä mulla on maat? Sä voit lainaa Sulla on se meidän kissa. tiluksia. Aivan. Kyllä me sulle maatila löydetään, jos meet. Juu. Mä olen syntynyt sontalapio kätteen. Hei. Ei, nyt sä vielä pilasit tän jo. Mutta Oli just hyvä idea, hei. sellaiset Niin. pienet sanat ja sellaiset, niin mä tykkään niistä. Nyt se alkoi lässyttää. Niin. Sellainen söpö. Tää Veeran käyrä tässä jaksossa on just ihan tämmönen niinku Joo. ylä-alamäkeä. Sellainen arjen söpöromantiikka, niin se on cool. Siis oikeesti mä innostuin nyt tosta Veera Maajussille Olisiko morsiamme. mitään muuta ohjelmaa? Mä oon ihan kyllä siis messissä, mutta ei mulla ole maatilaa. No mut eihän sulla tarvi olla. Sehän voit, eiks niillä naisilla, niillähän ei yleensä oo maatilaa. Mä en oo kattonut Veeralle sitä vaan hirveästi. morsian. Sulhanen, mikä se on? Farmari. Ottakaa yhteyttä, se on kasvanut sontala. Mikä se oli sontalapio kädessä? Joo, vähän tunne vaikeuksissa oleva. Ja... Mut me tehdään interventio sulle ennen sitä, niin sit sä oot Juu. ihan... Joo. Se on kuule valmiina siihen mennessä. Joo. Onko sulla vielä? Ei. Mä oon sanaton tän jakson jälkeen. Joo, aika paljon on tullut taas. Mutta meillä alkaa vissiin sanat täällä studiossa loppumaan, niin Joo, musta todellakin. tuntuu, että se on hyvä päättää tämä jakso tältä erää. Laittakaa ihmeessä kommentteja, jos heräs, että jos te haluatte keskustella näistä asioista, mitä jaksossa käsiteltiin, niin meidäthän löytää Instagramista muun muassa hyvin helposti ja TikTokissa. Yksi keskeyttää aina. Ensi jaksossa käsitellään
unelmia ja tavoitteita. Palataan sitten viikon päästä. Moikka! Heippa!